Malminkartanon ala-asteelta. Mä oon Aaltosen Riikka ja tuolla on meidän rehtori Tiina Savonen ja hänen veressään meidän apulaisrehtori Heini Nurmi sitten paikalla. Mistä me lähdettiin liikkeelle? Me lähdettiin hyvin perinteisestä 80-luvulla suunnitellusta koulusta, missä oli paljon erilaisia soppeja ja käyttämättömiä tiloja ja sitten kaikki tietenkin hyvin pysyvässä sanomassa luokassansa ja ovet kiinni ja ikkunat aukesi tarvittaessa, mutta ei millään muulla tavalla oltu niin yhteisöllisessä oppimisessa. Ja ne pienet tilat oli varastotiloja. Varastotilan käytössä. Ja mitä meillä on nyt ihan konkreettisesti muuttunut, niin meillä on tullut täysin uusi oppimisen tila, eli Mukulatila. Otettiin käyttöön tammikuussa. Ja meillä on yläkerran 2 varastotilaa, ollaan kyllä opettajavoimin siivottu, mutta odotetaan niihin vielä kalusteita, ne tulee sitten syksyllä vielä käyttöön. Sitten tietenkin saatiin pädejä, oppilaspädejä on 30 kappaletta ja opettajat sai omat pädit ja meidän koulun verkko uudistettiin, että meillä on kasvit melkein joka luokassa oma tukiasema, että tosissaan pystytään sitä myös käyttämään niitä sekä luokissa että käytävillä. Ja täältä näkee sitten ehkä vähän, miten ne on muuttunut. Eli tässä on meidän Mukulatila, niin oli, mä oon toivonut sitten Juhanin ottamaa kuvaa vai meidän omaa ottamaa kuvaa, mutta se oli ihan puhtaasti tuollaisessa nolla käytössä, ja koska se on hätäpoistumistie, ja sinne ei saa myöskään kiinteitä kalusteita sijoittaa. Eli sitten täällä Mukulaseinällä pystyttiin kuitenkin ottamaan se tila haltuun ja käyttöön ja sitä pystytään sitten hyödyntämään opetuksessa. Että siellä pidetään lukupiirejä, viikkokokouksia, ryhmätöitä, kuviksen tunteja on pidetty tuolla ja jokainen opettaja sitten käyttää sitä oman luokkansa kanssa miten haluaa. Sitten täältä löytyy nämä meidän varastotilat, jotka on nyt siis tosissaan siivottu ja raivattu ja odottavat vaan uusia kalusteita, että saadaan ne syksyllä sitten ryhmätyön oppimisen tiloiksi. ATK-luokka meillä oli myös suunnitelmissa, että muokattaisi se, mutta se sitten hautautui ehkä senkin takia, että koettiin, että tarvitaan ohjelmoinnissa ja muissa fyysisiä koneita ja sitten tuli ehkä jonkunlaista, saattoi tulla vastustustakin siihen ideaan, että siitä olisi kokonaan luovuttu. Ja tässä näkyy ehkä sitä hyvin myös se meidän pedagoginen muutos, että tosissaan annoin lapsille ohjeeksi esitellä meidän uusia oppimisen tiloja, pyysin kutosia auttamaan kuvaamisessa ja siellä oli kutoset kuvaamassa ja he tekivät muun osan ja sitten kutoset opetti niille pienille kolmosille, miten se editoidaan sitten videoksi ja 2 tunnissa tämä koko homma oli paketissa. Lapsethan on niin innokkaina aina tekemässä. No sitten mitä meillä ihan konkreettisesti tehtiin, niin me hankittiin tietenkin näitä uusia tarvikkeita, ohjelmapelejä ja Hello Groupin kirjoja ja
näiden innostamina tehtiin sitten ihan ohjelmoinnin opettamisen suunnitelma meidän koululle, että miten siinä voidaan lähteä liikkeelle. Että jos joku opettaja ei koe sitä nyt vielä ihan tutuimmaksi aiheeksensa, niin on tehty semmoinen idealistapankki, että siitä voi lähteä sitten oman mielenkiinnon mukaan edistämään. Sitten meillä syksyllä kokeiltiin koodikerhoa ja sen avulla sitten vietiin luokkiin sitä ohjelmoinnin opettamista ja osallistuttiin myös siihen kooditunti EU:n järjestämän hankkeeseen syksyllä. Sitten meillä kolmosluokkalaiset pääasiassa on vähintään viikoittain opiskelleet ohjelmointia ja ohjelmoinnista ajattelua ehkä lähinnä. Sitten meillä oli marraskuussa peliviikko, pidettiin pelivälkkiä, kokeiltiin vähän tämmöistä oppilaat opettaa tilanteita, että he veti sitten näitä. Ja sitten meillä kävi, tietenkin Zora kävi, osallistui diskoon ja veti satutunteja ja näitä, mitä nyt muissakin koulussa olette päässyt ilastelemaan. Ja sitten meillä vietetään tälläkin hetkellä vielä viime viikolla just päättynyt roboviikot, missä pääsi sitten Beebotit ja EV3 lähti luokkiin, että sai jokainen opettaja ottaa niitä käyttöön halutessaan millä tavalla tahansa. Ja nyt meillä on 20 hyvin innokasta nykyistä kolmosluokkalaista tulevaa nelosluokkalaista, jotka pystyy opettamaan EV3 käyttöön. On tällä keväänä harjoitellut niiden opettamista sitten. On ollut ekaluokkalaisia ollut opetuksessa ja sitten on ollut isompiakin oppilaita. Huomasin, että mä en ihan repeä joka suuntaan enkä ehdi kaikkialle, vaikka mua kuinka autetaan ja tuetaan, niin mä jalkautin noin mun oppilaat ja nehän on ihan yliinnokkaina. Sieltä joutuu aina arpomaan, ketkä nyt tällä kertaa pääsee opettamaan. Ja opettajat on tykännyt sitä kamalasti, kun he voivat sitten puolestaan ottaa vähän semmoisen katselijan roolin siinä, ettei tarvitsekaan osata ja tietää, kun sille tulee semmoisia innokkaita oppilaita, jotka osaa ja hoitaa. No me ollaan koulutuksia järjestetty myös koulun sisäisesti. Eli minä hoidin näitä syksyllä opettajien toiveesta. Eli mitä opettajat itse ilmoitti, että haluaisivat, niin oli Smarttia ja O365 ja perinteisiä Officen ohjelmia. Ja sitten on pidetty koodausta myöskin, eli tavallaan opettajat sai esittää koulutustoiveita ja me vastattiin niihin. Pitkällä välitunnilla meillä on päivässä 1,5 tunnin välitunti, niin sinne tänne sitten syksyllä, niin tuossa näkyy, niin pidettiin sitten koulutustuokioita. Sitten saatiin joululahjaksi, opettajat sai pädit, niin keväällä sitten se koulutus siirtyikin puolestaan noihin pädissä olevien ohjelmien puolelle. Ja siellä kanssa meidän koulussa on näissä 2 opettajaa, joka oli innokas ja kokeilut ja ties. Ja yhdessä sitten opettajien kanssa niin harjoittelin. Ja me pidettiin aina tämmöistä, että ensiksi oli joku koulutus ja sitten pidettiin sellaista mahdollisuus tulla keskustelemaan ja kysymään. Ja sitten taas koulutus ja taas mahdollisuus tulla keskustelemaan ja kysymään. No, mitä sitten tehdään syksyllä? Totta kai otetaan nämä uudet tilat oppilaiden näkökulmasta käyttöön. Eli meillä luokissa aloitetaan joko viikko- tai kuukausikokoukset. Sitten tietenkin niin kuin kaikilla muillakin, niin ohjelmoinnin opettaminen alkaa syksyllä. EV3 ja Beebotit osa luokista ei halunnut nyt keväällä ja aloittaa sitten vasta syksyllä niiden käyttämiset. Ja sitten kun meillä oli tämä esitys tavallaan valmiina, niin me saatiin tuossa aamupäivällä vietyä vähän uuteen lentoon meidän suunnitelmaakin, että lähdettiin vähän miettimään tulevia ekaluokkalaisia, miten syksy aloitetaan heidän kanssa ja sitten lähdetään kokeilemaan sellaista, että todennäköisesti minä hyppään luokattomaksi opettajaksi, että meillä ei ole jakaa mun opetusryhmällä pysyvää luokkatilaa, vaan luodaan yhdestä luokasta semmoinen 2 erilaisen oppimisen tilaa ja lähdetään kokeilemaan. Miltä se tuntuu. Se on helpompi kokeilla yhden ihmisen kanssa ja kun sitten kaikki lähtisi kerralla kokeilun mukaan. Tämmöistä lähdettiin miettimään, että miten me saataisiin se toteutettua. On hirveän innovatiivinen johto takana, niin siellä on hyvä luoda ja kokeilla kaikkea uutta. Beeboteista joku kysyi täällä, miten toimii alkuopetuksessa, niin hirveän helppokäyttöisiä. 3:setkin tykkää tehdä ihan mielellään, niillä 4:setkin tykkää vielä tehdä. Toisaalta sitten puolestaan EV3-siakin käyttää. Meillä ainakin ekaluokkalaiset ihan innoissaan ja oppivat hyvin nopeasti, miten niitä ohjelmoidaan. Siinä jos sitä miettii sitä puolta.
Mietittiin myöskin, että sen tulevassa käsityöopisessa, että jos liittäisikin siihen niin kolmanneksi opettajaksi, jos on tavallaan tekstilityöopettaja, teknisen työopettaja, sitten olisi tavallaan ohjelmoinnin opettaja tai olisi sellainen ryhmä siihen, että olisi sillä tavalla sitä koodausta ja ohjelmointia mukaan siihen käsityöpakettiin. Silloin se myös siirtyy sitten oppilaiden kautta, että oppilaat on siellä käsityötunneilla tehneet ja harjoitelleet, niin he vievät sen innostuksen ja ilon ja kokeilemisen halun myös sinne omaan luokkaansa ja siellä kokeilevat sitten varmasti. Ne näyttävät sitä ryhmien joustavuutta, että ne voisivat laittaa sitä oppilaat paikkaan yhdestä toiseen, riippuen siitä tilanteesta, missä vaiheessa ovat vaikka suunnittelussa. Nyt se tuli tällainen alkuheikko. Mutta tämmöinen oli meillä.